Antin Laaksossa pelavainen poika, tahtoi kaikki lumivallit valloittaa, ruisleivät ja proteiinit voiman antoivat vartaloon. Jospa siirtyis hiljalleen jenkkipalloon, voisi pienemmät maahan alleen talloo. Laulu kertoo näin kimpasta 50 V, ja sen ymmärtää. Tanssittiin Ohkolan talolla häitä, ulkona pari kun toisensa sai. Pappi tuo tuttu, valkoinen nuttu, sanat sai kuulla, tahdon sua ain. Autotallissa harrikka lauloi, Jaana ilmoitti siihen istua en voi. Kätisi autoon nyt mennään, pitkin kenttiä golfailemaan. Ehkä punkkeripallo nyt osua voi, silloin iloinen nauru vain raikkuu jos soi. Laulu kertoo näin parista urheilujen, toinen toistansa ymmärtäen. Iloita lauletaan juhlissa näissä, 50 nyt tuplasti takana päin. Sankarin lasissa